sähköisesti rehtorille ja katsokin, että ne ovat hyvät. Aloitetaan. Paljon kiitoksia. Minäpä katson niitä nyt heti. Ensin heikun ja sitten keikun. Kas niin, tässähän ne ovat. Joo, mitäs siellä nyt oikein on tekeillä? Mitä? 0%! Se on nepistä! En ehtinyt valmiiksi! Kun olen kuningas, kaikki nestit poistetaan! Hyvänen aika, lopettakaa tuo! Jos olisin ehtinyt valmiiksi, tuloskin olisi ollut parempi. Kas noin! Näyttää paremmalta! Oi hyvänen aika, miten nyt kukaan pelästyy tällaista pientä hämää? Katsotaanpas sitten, miten huonosti pärjäsit, Henri. Mitä? Mitäs jos tulisit mukaan? Ja parhaan tuloksen, täydet 100%, sai ystävämme Henri. Että mitä? Paras tulos tähän mennessä on ilmeisesti 90%. Olet koulumme ylpeys. Ei ikinä! Henri teki testiä 5 minuuttia! Olkaa hiljaa! Oikein paljon onnea, Henri. Ja jokaisesta koulusta valitaan paras oppilas. Ja hän osallistuu automaattisesti joka vuosi pidettävään älynystyräkilpailuun. Älynystyräkilpailuun! Voittaja saa palkinnoksi uuden tietokoneen. Tietokoneen! Ikioman tietokoneen! Vau! 100%! Miten ihmeessä? Minähän olen Henri, tiesitkö Tero? Onko se totta, että sinä pääset vuoden älynystyräkilpailuun? Tietysti se on totta. Jos tarvitset apua, olen tietokoneella opiskelemassa. Mutta nyt on minun vuoro käyttää tietokonetta. Ha, ei enää nynny. Ei saa olla tuhma. Olemme oikein ylpeitä sinusta, mutta nyt kun tiedämme, mihin todella pystyt, odotamme sinulta paljon parempaa käytöstä. Niinkö? Niin. Ja Pekka, Henri pitää nyt saada käyttää enemmän tietokonetta. Meidän kaikkien on tehtävä uhrauksia. Tietysti eikö. Yes! Hei, Henri! Pelataan! Henri! Kaikki koulukaverit haluaa sinun nimmari! Nimmarikoulun Nerolta! Totta kai aina faneille! Wow!
iso tietokirja. Kiitti, mutta nyt on kiire. Raimo ja minä pelataan teidän tieteellistä tutkimusta jalkapallosta. Henri on nyt yksi meistä. Katsokaa kaikki, Henri on nörtti! Henri on nörtti! Minkä olen? En minä ole nörtti. Tai olen sittenkin. Tekisikö nörtti näin? Uskomatonta! Henri havainnollistaa painovoimalakia. Entäs tämä? Nyt hän näyttää toteen Einsteinin suhteellisuusteorian. Tuota koeta en edes ymmärrä. Henri on vieläkin nörtti. Henri on vieläkin nörtti. Kuule Raimo, sano rehellisesti. Olenko minä nörtti? Et ole. Sinä olet supernörtti. Henri, olen tehnyt sinulle opiskelusuunnitelman. Opiskelusuunnitelman. Niin, älynystyräkilpailuun kuuluu monta testiä lukuvuoden aikana. Mitä? Sinun on opiskeltava 3 tuntia ylimääräistä joka päivä ruokatunnilla koulun jälkeen. Raimo, minä en halua älynystyräkilpailu. Sinun pitää auttaa. Eihän nerot tarvitse apua, Henri. Siksi, koska ne on neroja. Hei, en minä mikään nero ole. Muutin testin tulokset Rexin tietokoneesta, kun se ei katsonut. Siis, muutit tulokset. Sehän oli nerokasta. Kerrassaan nerokasta. Hyvä tilaisuus. Neiti Söpönen on kirjastossa. Toivotaan onnea. Muistatko sinä Rexin salasanan? Heikun keikun. Tosi omaperäistä. Kirjasto suljettu. Henri, mitä sinä täällä teet? Olen opiskelemassa älynystyräkilpailua varten. Todellakin. Onnitteluni, Henri. Ja minun pitää löytää kirja. Totta kai. Tarvitsen tuon. Minä voin auttaa sinua. Tarkoitatko tätä? Ei, vähän ylempänä. Tätäkö? Vielä ylempänä. Tätäkö? Melkein. Voi ei, voi ei. Hetkinen vain. Voi ei. Ihan kohta. Valmis. Tässä on kirjasi, Henri. Takkista vaan. Testituloksissa taisi ilmeisesti olla jokin virhe. Pikkuvikoja järjestelmässä. Pelkääpä, että Henri ei saanut 100%. Mitä se sitten sai? 5%. Olen pahoillani, Henri.